toistaan teidän ajama pohja-aika tähän mennessä, ja nyt katsotaan sitten, onko siitä hyötyä vai haittaa, kun on nuotitettuna vai ei nuotitettuna, ja sitten kun tuntuu siltä, niin ruvetaan pikkuhiljaa lähtemään liikkeelle. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi, aina. Vasen täys keskellä, kuusi. Pikkulyppy, lyhyt vasen täys. Jatkuu pikkulyppy keskellä, vasen täys, kirraa vähän, jarru kuusi. Vasen kaksi, vasen hidas, risteys sisään, kirraa. Sata. Pitkä oikein täys, ylilyppy pitkä, 120. Vasen täys, miinus keskeltä. Kirraa pitkäksi eri sisältä. Pidä. Ja nyt oikea eri mene. 210. Vai oikee K tiukka. Pidä. Huomio, huomio 4. Vasen jarru 2 oikee. Hidä risteys takaviisto. Jatkuu. Oikee täys pidä 6. Vasen voima sisältä, 8. Oikee täys, jarru. Vasen K-tiukka ylitys keventää. Ja lyhyt oikee täys, 7. Oikee eriytynyt keventää ja oikee vähän. Huomio, huomio 7. Vasen jarru 2. Vasen hidahristen tiukka sisältä aukee ylitys. Ja oikee eri kirra jarru. Pitkä vasen hidas. 130. Pikkunyppy keskeltä täys 6. Lyhyt oikee täys ylinypyn heittää. Ja nyppy täys 100. Hae vasen kirra kooks. Mitä? Ja oikee eri tiukka sisältä. Heti pitkä vasen eri sisältä. Ja tosi pitkä oikee täys keskeltä. Ja jatkuu. Nyt keskeltä 10. Oikee eri tiukka heittää. No niin, nyt nähdään sitten mikä oli aika. 2.05.19. Eikö tässä olisi pienet aplodin paikat pojille? Aina pojat tykkää aplodista. Näin tuossa vähän vaan niin sanotusti vasemmalla kädellä. Nyt tässä on Mikko halusi totta kai, koska hän käyttää, niin sähän käytit tässä nyt vaihteita, eikö näin? Nyt käytettiin vaihteita, joo. Tietysti sen voi säätää ihan kuinka itse haluaa. Automaattisesti se on ehkä vähän yksinkertaisempaa. Sitten saa läppävaihteita, niin kuin meillä on tämä, mitä me käytiin keppiin, niin se on ihan samalla niin kuin meillä Fiestassakin. Se meni vähän niin kuin vanhasta muistista. Tässä oli aina joka paikassa keskustelua siitä, että kun niin tämä mainostin tietokäteen on ohjeita, että muistakaa, että tämä ei ole mikään urakkanopilla väännettävä. Nämä on kuitenkin kohtuullisen lähellä, eikö sitä oikeinta fiestaa, millä te vedätte rallia tuolla? Kyllä tämä ohjauksen nopeus vastaa hyvin lähellä, mitä se on Fiestassakin. Siellä kuitenkin tulee ne tilanteet niin nopeasti, että ei siellä kerkeä pari kerrosta laista laitaa veivaamaan. Että se on ihan pieniä liikkeitä koko ajan, ja itse asiassa nyt vielä Fiestaa, varsinkin asfaltille, niin ohjaus on vielä nopeampi, mitä me oli fokuksessa, niin siihen joutui itsekin jo vähän totuttelemaan, että oikeasti ei tarvitse paljon kääntää, niin se rattia kääntäen se kyllä reagoi se auto saman tien. Asia on erittäin selkeä, mutta kisahan jatkuu tästä eteenpäin, eli nyt pääsette te jälleen kokeilemaan sieltä sairaalta jonotusta pikkuhiljaa purettua, nimittäin panoksethan olivat kovat, eli teistä kuka sitten parhaan ajan saa sen VIP-passin sinne Neste-ralliin, eli Neste-rallissa pääsette sitten paikan päällä Fordin varikkoalueelle, siellä missä mekaanikot huoltavat ja toivottavasti eivät, mutta välillä joutuvat jopa korjaamaan niitä autoja. Eli te olette siinä metrin päässä ihastelemassa tai katsomassa, kuinka se homma toimii.